Katsokaa! Mitäpä mieltä olette? Onko moitteen sijaa tässä kelissä? Kyllä mun mielestä ei ole. Todella upea ilma paljastaa maailman paskin kengänpohja kiekko. Oletteko valmiina? 3, 2, täällä kuuluu ja rapinaa, 1. And here it is. Tässä on maailman paskin kengänpohja kiekko. Aivan ylivoimaisesti. Atrian kinkku ananaspizza. En voi käsittää mitenkä voi olla niin kuin pahaa oikeasti. Ei niin kuin, vaikka tätä mitenkä tuunailisi, niin tästä ei saa kyllä hyvää. En suosittele tätä kellekään. Tämä voihan tästä joku tykätäkin, mutta minun mielipiteeni on kyllä, että tää on -5/5. Ihan ehdottomasti. Kauheaa kuraa. Vaikka eihän nämä mitkään mikrokiekot, kengänpohjaplätyyt nyt ole mitään herkkuja. Herkkuja sinällään, mutta tämä on kyllä aivan käsittämätöntä saissea. Joo. 75 senttiä on hintaa. Kyllä. En tiedä mitä mä teen tälle. Pistän pakastimeen ja syön sitten vanhana. No joo, mutta ei tässä tämän kummempia. Mitäs mieltä siellä on muut? Uppoaako kinkku ananas pizza vai oletteko samoilla linjoilla Galen kanssa? Näihin erittäin upeisiin kuviin ja tunnelmiin. Mukavaa tiistain jatkoa kaikille. Morjentes!